hyvin oikealta sisään. Sillanpää torjuu. Torniosta, poikani. Nyt kun olet päättänyt lopettaa urasi maalivahtina, haluaisin palauttaa mieleesi urasi alkuaikoja. Muistatko, kun seisoit edessäni ja ilmoitit lähteväsi pelaamaan nappulaliigaa Kemin palloseuraa? Miettiessäni, miten kulkisit siellä? Sanoit, että kaverisi äiti kuljettaa teitä, jos minä en ehtisi. Uskon, että sinulla on edelleen paljon annettavaa jalkapallolle. Ja toivotan mitä parhainta menestystä sinulle myös tulevaisuudessa. Sillä on hieno ura ollut. Että se on päässyt ulkomaille. Me ollaan ylpeitä siitä Henkasta. Eikö? Sano mulle 3 asiaa, mikä tekee isistä mahtavan isin. Se on kiltti, hyvä moke ja hyvä valmentaja. Tervetuloa kotiin, isi.